Tässä on mun retkiratsu. Mä teen tämän videon yhteistyössä Lahden polkupyörähuollon kanssa. Heillä on myös verkkokauppa, joka on pyöräkauppa.fi. Sieltä sain Trekin Checkpoint SL-mallin käyttöön ja tää on ollut ihan mahtava pyörä. Tää on hiilikuiturunkoinen ja gravel-pyörä, niin kuin varmasti kuvasta näkyy. Mukavuudeltaan lähentelee maastopyörää. Tämä on ensimmäinen yksin vaellusreissu, näin pitkä. Mä oon tehnyt lyhyempiä retkiä aikaisemmin, mutta ensimmäinen tämmöinen pitkä reissu. Tervetuloa mukaan! Tästä alkaa mun reissu, ensimmäinen bikepacking-reissu. Ters 5 päivää. Mä oon vielä tässä ihan kotikulmilla, mutta tämän yön on tarkoitus nukkua tuolla Nuuksiossa tutussa paikassa, mutta siitä seuraavat leiripaikat on ihan mulle uusia. No niin, mä oon pyöräillyt nyt 40 kilsaa ja mä aloin pitää ensimmäisen tauon. Mä oon tossa aivan hissukseen polkenut, koska kuulin viisaammilta, että kannattaa ottaa aika rauhassa eikä kannata tuoreille jaloille lähteä rempomaan, koska se sitten ilmeisesti kostautuu. Mietin tässä, että missäköhän mä syön lounaan. Mä söin äsken tuosta eväspatukan ja mä oon ladannut tuohon mun kelloon semmosen South by Cycle, muistaakseni sen nimisen, laatiman Länsi-Uusimaa-kierroksen, jota mä vähän muokkasin omiin tarpeisiin. Aika maltilliset päivämatkat suunnittelin, kun ei ole tosiaan kokemusta, niin näkee sitten, että mikä on järkevää. Mä oon täällä jossain Petikon huudeella. Tää päivän reitti on kulkenut aika lailla Helsingin keskustan kaikki nähtävyydet ja sitten tässä reitillä kaikkia tämmöisiä ihania spotteja, mutta aika tuttuja maisemia mulle. Mutta siis tässä mun pyörä. Sitä mä olin esittelemässä. Siinä on kaikki kamppeet kyydissä. Aika paljon tavaraa. Tässä on nämä mun pyörälaukut ja pyörä täydessä varustuksessa. Mulla on Jack Wolfskinin tämmöset laukut, joita ei tarvi runkoon kiinnittää, vaan ne laitetaan tommosilla pikakiinnityksillä. Täällä on tommoset silikooniset remmit molemmin puolin ja sitten tässä etuhaarukassa on tämmönen, näkyisikö täältä, tuolla on tommonen tämmöset niin stoppaamassa sitä, että se pysyy tuossa, ettei osu renkaaseen. Mutta piti tuossa matkan varrella vähän kiristellä, kun on niin paljon kamaa, että nuo painaa sen verran, että pompuissa vähän on paukkunut tuohon renkaisiin. Tässä vähän pitää vielä harjoitella näitä hommia. Tulin tähän Luukin kartanolle burgeriaterialle. Ai että maistuu, kun on aika kova nälkä jo. Vaikka kuinka on hampurilaisateria alla, niin ei jotenkin riitä puhti vetää näitä soramäkiä ylös, kun ne on vähän sellaisia hankalia. Huomaa, että on vähän
vähän jo puhti pois. Ja siis kun mun tämän päivän matka on 74 kilsaa plus pienet harharetket, niin mä luulen, että se on kyllä ihan sopiva. Ja sitten mä oon siis reitti 2-tonnisella ja täällä on nyt sitten tällaista. Tätä olisi ihan kiva vetää ilman näitä laukkuja, mutta laukkujen kanssa on vähän rasittavaa, joten mä vähän taluttelen sitten. Että sellainen loppuvastus vielä. Eikä tää varmaan ole viimeinen. Huhhuh. On tässä kyllä vähän samaa kuin vaeltamisessa, että on hyviä hetkiä ja sitten on semmoisia epätoivon hetkiä ja väsymyksen hetkiä ja hurmion hetkiä. Et nyt on kyllä semmoinen olo, että olisinpa jo leirissä ja pääsisinpä uimaan. Mutta ei ole enää ees 10 kilometriä, että kohta pääsen lepuuttaa. Ja hyvä niin. Ja se, mitä mä oon tässä miettinyt myös, on, että en mä niin kuin näillä pyöräretkilläkään halua liikaa vetää urheilun puolelle, vaan haluan, että on myös sitä semmoista chillailua. Niin odotan kyllä sitä, että pääsen riippumattoon lukemaan kirjaa. Nyt mä oon saapunut tänne Haukkalammen telttailualueelle, mutta mä ajattelin nyt keittää kahvit ja käydä uimassa. No niin, tuossa matkalla mä kuulin siis semmoista suhahteluääntä ja en heti reagoinut. Niin tähän pussiin on tullut reikä ja sitten tänne pyörän tässä. Tää on niinku tälleen ihan kulunut. Että ei saisi kyllä yhtään kuunnella mitään ylimääräisiä ääniä niinku hetkeäkään, vaan heti pitäisi toimia. Oi voi, semmoista se on. Se oli sitten iltaruuan aika. Mä oon pakannut kotona tänne nuudelia, tomaattikeittoa, näkkärimuruja, cashewpähkinöitä, sipulirouhetta ja sit tossa on noin nuudelimausteet ja herneproteiinia. Saa nähdä miltä maistuu. Vieläpä riisee. Aloitin lukemaan semmoista kirjaa kuin Kaikki taivaan sini. Se vaikuttaa ihan tosi hyvältä. Ihana ollut chillailla tässä riippumatossa. Ja kohta kun saa ruokaa, niin sitten on asiat vielä vähän paremmin. Nyt on pyörä valmiina ja leiri pakattu. Olen valmis tämän päivän seikkailuun. Sitten vaan konekäyntiin. Tässä Nuuksion haukanpesän saunan seinässä on tämmönen vedenottopiste, niin mä täytän tässä mun juomapullot ja sitten mä lähden polkeen. Tänään mä oon siis suuntaamassa tonne Lohjan suuntaan. Tarkoitus olisi yöpyä siellä, muistaakseni Mustion lähellä olevassa Korpuddenissa. Saa nähdä millainen paikka se on. Pääsin pois Nuuksiosta ja nyt vaan täällä ihan uusissa maisemissa, mulle uusissa maisemissa. Ihan on siellä uusi asfaltti. Saavutaan Lohjalle.
Tää on ollut vähän sieltä Nuuksiosta pääsen jälkeen tämmöstä ihanaa palauttelevaa rullailua. Asiat tekee. Tänään mä oon päässyt paljon enemmän semmoseen seikkailutunnelmaan ja muutenkin semmoseen niinku retkimoodiin. Eilen mä olin vähän kireenä, mä huomasin. Mutta nyt alkaa tuntua, että tää on kivaa. Ihan tosi hyvä fiilis nyt ja fiilistelin tässä just tätä pyörää, kun tää on ihan sikaa hyvä. Mä oon niin tyytyväinen. Mut samaan aikaan mä koko ajan jännitän, että jos käy jotakin ja rengas puhkee tai mitä nyt ikinä voi sattua, niin mitä mä sitten teen, mutta toivottavasti niin ei käy. Ja mä yritän just ajaa tosi varovaisesti, että ei tuu mitään hässäkkää. Tää Lohjaharju on kyllä ihan mieletön. Tää reitti on ihana, kun täällä tulee tämmösiä herkkupaloja välissä. Samalla linjalla jatketaanko eilenkin. Katsokaa millainen paikka täältä löytyy. Tämmönen kammottava rotko. Wow. Tää paikka on siis Tytyrin kalkkikivilouhos. En tiedä teistä muista, mutta mä en tiedä, että Lohjalla on näin kaunista. Mä kävin tuossa Lohjan sittarissa täyttämässä vesipullot, kun mä en ole nyt ihan varma, että missä. Onko siellä leiripaikan lähellä mitään vesipistettä, niin mulla on tämmönen narureppu selässä ja se on mulla vettä. Ja mä kävin ostaa vähän karkkiikin, niin eikö se tästä. Täällä viimeistä pätkää vedellään Lohjan keskustan jälkeen päästiin vähän sorateille ja poluille ja tämmöisille metsäautoteille. Saa nähdä millainen leiripaikka mulla on tänään. Tää Lohjajärvi on kyllä ihan tosi iso. Olettaen, että se tulee tänne asti. Aletaan lähestyä leiripaikkaa. Juhuu! Pitkä päivä ollut, kun mä oon vaan ihmetellyt ja pyöräillyt kaikessa rauhassa. Ei pitäisi olla enää pitkästi. Ollaan siis ihan melkein huudella. Perille päästiin ja heti oli pakko mennä uimaan. Tästä enemmän laitoin leirin pystyyn. Tää vaikuttaa ihanalta paikalta. Ai että. Mä jäin heti tähän rantaan ja tuohon huussin vereen, niin on sitten helppo aamulla lähteä. Otin tuosta järvestä vettä ja ajattelin nyt keittää sitä 5 minaa, kun huomisen vesipisteestä ei ole nyt tietoa, niin pakko säästellä tuota vesijohtovettä. Ja mulla on tuommoinen vedensuodatin mukana, mutta se on kyllä niin tukossa, että täytyy ostaa uusi. Tämän päivän pyöräily oli kyllä siis semmoista maisema-ajelua, ihan tosi verkkasta ja fiilistelyä. Ihan sikillä. Menihän siihen aikaan. Siellä kuivuu muikkarit ja bipsit ja mä laitoin tarpin yötä varten, koska saattaa sataa tai sitten ei. Mutta onpahan ainakin auringon suojainen ja vähän muutenkin suojana. Huomenta. Keittelen täällä järvenvedestä taas kahvia ja katselen, kun tuolla on joutsen perhe, pakko näyttää.
Nyt on aamupala syöty ja 2 kupillista kahvia juotuja. Olen katsellut, kun nuo kaislat heiluu tuulenpuiskissa eri suuntiin, mutta synkronoidusti. Se on jotenkin viihdyttävää. Ajattelin, että voisin tästä aika pikaiseen ruveta lähteä liikkeelle, koska iltapäivällä on luvattu sadekuuria ja ukkosta, niin jos pyöräilisi tänään vähän rivakammin ja jos pääsisi niiden alta pois, niin olisi ihan kiva. Mulla on alkanut vähitellen muodostua tässä joku järjestys tässä pakkaamisessa. Tää on tää perälaukku ja mä ensimmäisenä päivänä totesin, että tätä ei kannata pakata millään kovin raskailla. Mä laitan tänne ihan tänne päätyyn keittimen ja sen jälkeen tähän tulee aluspeitto ja vaatteet. Sitten tuohon ohjaustankoon tulevaan laukkuun tulee majoite ja hygienia ja elektroniikka. Ja sitten näihin sivujuttuihin tulee Nyt enää sitten aika tyhjiksi jää, koska ruoka alkaa käydä vähin. Nääkin kevenee tässä koko ajan. Tässä pyörässä mulla on kiinni tämä, jossa mulla on välipalapatukat ja työkaluja. Ja sitten tässä on lukko. Ja tässä on sadevaatteet. Et semmonen. Mä lähdin vajaa 1,5 tuntia sitten liikkeelle ja tulin tuosta Mustion ruukin läpi ja nyt on ollut asfalttiteitä. Tässä kiittelin itseäni, että jaksoin eilen polkea sen 24 kilsaa se narureppu selässä, jossa oli niitä vesipulloja selkärankaa painamassa, koska nyt mulla on enää 2 pullollista vettä jäljellä ja mä en itse asiassa tiedä, että kuinka pitkään mun pitää pyöräillä, että mä saan lisää vettä. Mulla on vissiin tyyny ollut huonosti yöllä, kun mulla on särkeä päätä, mutta mä piti ottaa lääkettä, kun ilmeisesti se, jos ottaa särkylääkettä ja on pitkäkestoista liikuntasuoritusta, niin se rasittaa munuaisia, niin en ehkä ota. Otan sitten vasta illalla, kun pääsen leiriin. Mutta tämmöstä sitten tällä kertaa. Mites just kattelin, että tekis mieli mennä tuonne autotielle, koska tämä ei nyt sillä lailla houkuttele. Joo, mä menen autotielle. Moi! Tässä reitillä olisi ollut semmonen joku karjaan rundi. Mä jätin sen nyt pois, koska mä ajattelin, että jos se ukkonen tulee, niin pääsee aiemmin tonne leiriin. Täällä on kyllä tosi hiostava ilma, vaikka onkin pilvistä. Täältä avautuu tällaista. Ärsyttää kyllä mun ketjut nitisee, kun mä en oo pessy tätä pyörää, siellä on hiekkaa. Täällä on ihka oikea maatila. Täällä on ihan jotkut kirjat mieleen, mitä on lukenut näistä maisemista. Tämmönen kirkko löytyi tästä tien varresta. Täällä on kyllä niin hienoa. Semmoista niinku aitoa maalaismaisemaa. Pyörää vähän huudeltu. Toivottavasti pahimmat kitinät jäi siihen ja samalla mä täytin noin mun vesipullot
siltä varalta, että siellä lähempänä nyt ei sattuisi olemaan mitään vesipistettä, niin tämmöset puuhat täällä ja söin mahan täyteen tuossa siiviä tuommoisessa satamaravintolassa, buffetissa, edullinen 11.50. Ja sitten taas matka jatkuu ja päät särkee edelleen. Mun piti muuttaa reittisuunnitelmaa, kun mulla on niin hirveä tää päänsärky. Mä otin kyllä tuossa lääkkeen, mutta ajattelin nyt tulla nopeinta mahdollista reittiä Kopparneessiin, että pääsen huilaamaan tän säryn pois. Tulin tuota moottoritien laitaa muutaman kilometrin ja nyt tää mun varsinainen reitti näyttää tänne Degeröön päin, joka sitten lopulta johtaa tonne Kopparneessiin. Kun mä tätä karttaa tässä yritän katsoa samalla. Joo, mulla on siis tosi ikävä päänsärky ja sen takia aika kurja fiilis. Mutta pitää nyt vaan sinnitellä tuonne leiriin asti ja sit pääsee huilaan. Koska uiminen ja venyttely auttaisi. Toivon vaan, että huomenna ei ole pääkipoa, koska on aika kurjaa. Täällä me ollaan Kopparneessissa jo. Mä oon ihan just siinä telttailupaikalla ja nyt ripsii vettä, että reivin aikaan. Se tiputti äsken semmosen sadekuuron, että mä tulin vaan tähän ensimmäiseen potentiaaliseen paikkaan ja pisti äkkiä leirin pystyyn, etten kastu, mutta nyt se on vähän näyttää siltä niin kuin kirkastus taas. Mutta onpahan leiri pystyssä ja ekaa kertaa toi tarttikin tolleen myrskimoodissa. Odottelen, että toi mun jokailtainen nuudelisörsseli tekeytyy. Mulla on huomenna tiedossa ihan lyhyt päivä. Mä ajattelin tässä aamulla olla ihan kaikissa rauhassa aika pitkään ja lähteä vasta sitten suurin piirtein lounasaikaan liikkeelle. Mä käyn syömässä tuolla ABC:llä, koska se taitaa olla ainut paikka tässä lähellä. Ja sitten menen ensi yöksi tonne Meikoon. Mä en ole sielläkään koskaan aikaisemmin käynyt. Se on mun viimeinen yö tällä reissulla. Tää tämänpäiväinen päänsärky kyllä vähän harmitti, koska siellä möykkyteillä ei kyllä niinku päänsäryn kanssa, se oli niinku aika tuskaa. Niin mä tulin sitten oikeastaan koko päivän siitä niinku inkoosta tänne, niin oikoreittiä. Eli suomeksi sanottuna asfalttiteitä. Hyvää huomenta. Täällä on tämmönen puolipilvinen ja tosi lämmin sää. Tässä just keittelin kahvia. Ja ajattelin ottaa aamun ihan rauhassa. Kello on 11 ja mietin, että pitäisikö ruveta jo pakkailemaan, mutta ei paljon houkuttele noita märkiä ajokamoja laittaa päälle, kun ne ei ole vielä kuivunut, kun täällä ei paista. Eihän mulla ole kyllä mihinkään kiire. We'll be right back.
mulla on tässä aikaa, niin mä ajattelin näyttää, että mitä kaikkea mulla on mukana. Tuossa alhaalla on noi kuivapussit, joihin ne kaikki tulee. Lähdetään täältä vasemmalta liikkeelle, niin makuupussi, tarppi, riippumatto, aluspeitto, joka näyttää nyt tosi isolta, mutta se menee pieneen tilaan, kun sen sulloo tonne. Sitten siinä on vyötärölaukku, jossa mulla on ajon aikana kännykkä, avaimet, lompakko, elektrolyyttitabletteja ja sen sellaista. Sitten siellä on keitin, ruokailuvälineet ja vähäiset eväät, mitä mulla on enää jäljellä. Sitten siinä on roskapussi, vessapaperia, hygienia ja EA, mikrofoni, purentakiskot, varavirta kertaa kaksi, rillit, varakumi, tyyny, otsavalo. Sitten täällä on vähän pyörän pumppuja ja työkaluja. Sitten mulla on noita lötköpulloja ja tommonen tosi kevyt ja pienen tilaan menevä urheilujuomapullo, jota mä oon täyttänyt. Eli tämmösen setin mä oon aina täyttänyt, plus noi pyörässä olevat pullot, niin on selvinnyt leirissä sen illan ihan hyvin ja seuraavan päivän pyöräilyäkin alkuun. Sitten tuossa kuivapussissa on vaihtovaatteita, pikkareita ja sukkia ja semmoista. Tuossa on pitkät trikoot, sadetakki. Mä en ottanut sadehousia, kun täällä on niin lämmin. Sitten siellä on merino-teepaita ja sitten siinä on tommonen toinen urheiluteepaita. Toppi, flanellipaita, bikinit, pyyhe, pyöräilykengät, kypärä, lippis ja ajo, hanskat ja lasit. Ja täällä on sitten tosiaan noi tyhjänä olevat pyörälaukku telineet. Lähdetään laittelemaan. Ja siltä ne nyt näyttää pakattuna. Ja nyt ne pitäisi vaan laittaa tonne pyörään. Onneksi ei tänään satu päähän. Päästiin pois kallioilta ja poluilta ja tultiin taas soratielle. Mä tuntuu luksukselta polkujen jälkeen. Siis polut on kivoja maastopyörällä, mutta ei näiden laukkujen kanssa. Viheriöt jatkuu. Tää on varmaan pikkalakolf, mä luulen. Tänään syödään pizzaa Pikkalan ABC:n kupessa. Matka jatkuu, vesireppu selässä ja ketjut rasvattuna ihan. Tästä ei kuulu mitään ääntä tästä pyörästä. Eli hei.
jylhää. Meiko on saavuttu. Tää vaikuttaa ihanalta paikalta ja vitsi toi matka tuolta Kopparnessista tänne oli hieno. Siis ihan ehkä mun lemppari, semmoista niinku neulaspolkua ja semmoista metsätietä. Ei semmoisia polkuja, että olisi joutunut rynttyyttää, vaan just semmoista täydellistä. Ai että. Kattelin tuolta takaa tommosen sopivan puiden väliin, niin rupean laittaa leiriä siihen. Tää on Meikon korsolampi. Aivan ihanalta vaikuttaa. Leiri pystyyn ja uimaan. Pyörä on toiminut kuin unelma. Voi että, mä oon niin tyytyväinen tuohon. Siinä on mun leiri. Kävin uimassa ja hörppäsin kahvit ja ajattelin mennä köllöttää. Koska mitäpä muutakaan. Sun viimeinen aamu. Vähän viileämpi yö oli. Nytkin on vissiin jotain 16-17 astetta. Lämpenee toki koko ajan, mutta nukuin hyvin varmaan sen takia, kun oli niin viileä yö. Joo, eikä tässä varmaan muuta kuin kamat taas kasaan ja sitten tämän päivän määränpää on koti. Tässä vähän vielä mietin, että lähdenkö mä kiertelemään niitä South by Cycle Reitin Kivenlahtia ja Rantaraittia, jotka on mulle jo ennestään tuttuja, vai pahdanko vaan suoraan kotiin. En tiedä. Pitää vähän miettiä, mikä on fiilis, kun lähtee tuonne pyörän päälle. Nyt on viimeistä kertaa tälle reissulle leiri pakattuna ja nyt olisi suuntana kotiin. Tosi onnistunut reissu ollut. Ja ehkä jos nyt tälleen äkkiseltä ajattelisi, niin mun lempparipätkä oli sieltä Kopparnessista tänne Meikoon. Se oli jotenkin semmoista ihanaa, helppoa polkua ja metsätietä. Sitä oli tosi kiva ajaa ja ihan mielettömät maisemat. Mä nyt tässä vieläkään tiedä, että meinkö mä suorinta tietä kotiin vai ajanko mä Kivenlahden ja Rantareitin kautta, mutta ehkä mä raportoin vielä matkalta, mutta tässä vaiheessa mä haluan kiittää, että olette olleet mukana. Tämä oli tosi onnistunut ensimmäinen pyöräretki. Tämä pyöräily kulkee tänään niin hyvin, että en mä malttanut olla tekemättä tätä kierrosta. On tässä ollut, no alkumatka meni asfaltiteitä, mutta nyt päästiin tämmöisiin, niin katsotaan. Katsotaas mitä täältä tulee. Tervetuloa Espooseen. Nyt ollaan Rantaraitilla ja mä oon nyt mennyt tätä ihan tunnollisesti tätä merkittyä reittiä, koska onhan se nyt kiva, koska joku on ajatuksella tehnyt tämän reitin, niin tässä on matkan varrella kaikkia mukavia nähtävyyksiä. Sovin mun äidin kanssa treffit tähän veneessä tämän kupeessa Nuottaniemessä olevaan villapentryyn. Mä oon jo melkein kotona. Ihan näitä kotikulmien lenkkipolkuja tässä pyöräilen.
seuraaviin seikkailuihin.